Tämän leikin nimi on Herra Kepponen. Suahilin kielellä peliä kutsutaan nimellä Mr. Kalunde. Leikki sopii parhaiten lapsille 5 vuodesta ylöspäin. Leikkiöitä on vähintään 2, ylärajaa ei ole. Leikkialueeksi käy mikä tahansa tasainen alusta. Erillisiä leikkivälineitä ei tarvitse. Leikin tarkoituksena on virkistäytyminen ja yhdessäolo. Leikissä lauletaan rytmikkäästi ja noudatetaan ennalta sovittuja liikkeitä. Käsien, jalkojen ja lantion liikkeet synkronoidaan musiikkiin ja toistetaan peräkkäin tietyn kaavan mukaan. Leikki on helppo toteuttaa seuraamalla videota. Leikki voidaan toistaa niin usein kuin halutaan. Tarkoituksena on mukavan leppoisa olo ja oikea koordinaatio.